puoleen väliin kohti haalaria. Mene aivan haalarin eteen. Kyykisty, katso edelleen haalaria ja houkuttele koiraa. Voit kääntyä koiraa kohden ja houkuttelet sitä edelleen sinne. Tule tänne. Voit nousta varovasti ylös ja mennä sinne haalarin toiselle puolelle ja kyykistyä sinne ja houkuttele koiraa edelleen. Paitti, tule katsomaan. Täällä. Paitti, tule pian. Tule katso, mikä täällä on. Tule. Paitti. Lasketaan alas. Tuu tänne vaan. Tuu vaan tänne. No niin, voit ottaa hihnasta kiinni. Vedään täällä pieni kävely.